Tuleeko tekoäly korvaamaan jopa 80% lääkärikäynneistä ja lääkäreistä tulevaisuudessa? No näin arvioi ekspertit. Eli jos me ajatellaan lääkärin työtä nykypäivänä, niin hän periaatteessa toimii jo nyt kuin robotti. Eli se lääkärikäynti on aika standardisoitu kaavojen mukaan menevä tapahtuma. Eli se lääkäri kuuntelee potilasta, joka selittää oireita. Oireet on vaikka X, Y ja Z. Niin sitten se lääkäri naputtelee tietokonetta ja tulee johonkin johtopäätökseen ja todennäköisesti määrää lääkettä X ja sitten potilas pihalle. Eli kun tämä Rockefellerin systeemi syntyi Amerikassa joskus reilu 100 vuotta sitten, eli kun se lääketeollisuus eli rahamaailma otti yliopistot haltuun ja se opetusmateriaali muutettiin kohti sitä standardisoitua kaavamaista hoitomallia, niin sen myötä ihmisiä alettiin tavallaan korjaamaan kuin autoja, eli tällaisia mekaanisia esineitä. Eli syntyi selkeät kaavat, että miten mitäkin vaivaa hoidetaan. Ja siitä kaavasta ei sitten saanut lääkärit poiketa. Eli muuten lääkäri leimattiin hulluksi ja ne lääkäriluvat sitten uhattiin viedä. Ja sen takia moni lääkäri on sitten ollut yleensä vaan hiljaa, vaikka he näkisi jotain epäkohtia siellä omalla alallaan. No sitten vertailun vuoksi, niin vielä joskus 1800-luvulla lääkäri oli enemmänkin sellainen parantaja, eli hän kohtasi sen ihmisen kokonaisuutena. Eli ihmistä asui yleensä pienemmissä kylissä ja se lääkäri saattoi usein tuntea ne potilaat entuudestaan. Eli lääkäri saattoi jutella ja kysellä yleisesti elämästä, että miten ihmissuhteet voi ja niin edelleen. Ja sitä kautta he sai tuntumaa siitä ihmisen kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista tai pahoinvoinnista. Ja lääkäri ei siis ollut pelkkä mekaaninen ihmisten korjaaja, vaan se oli samaan aikaan sellainen sielunhoitaja ja psykologi, eli kokonaisvaltainen ihmisen ymmärtäjä ja parantaja. Mutta koska se lääkäri on nykyään tällainen mekaaninen korjaaja, sellainen kaavoja noudattava robotti, niin sen takia moni lääkärikäynti voidaan aivan hyvin korvata tekoälyllä. Eli ei ole oikein mitään merkitystä, että kirjoittaako sen lääkäreseptin ihminen vai kone. Ja sen takia minun on ainakin hyvin helppo uskoa, että tämä arvio tulee toteutumaan. Eli tekoäly vie myös lääkärien työt lähes täysin. Eli tulevaisuudessa se voi hyvinkin olla niin, että siellä terveysasemalla on joku hoitaja ja se kosketusnäyttö toimii sitten lääkärinä. Eli vähän sama asia kuin ruokakaupassa on ne automaattikassat ja siinä on yksi työntekijä valvomassa ja valmiudessa, jos siinä tulee jotain ongelmaa, niin se automaattikassa on ehkä se lääkäri tulevaisuudessa. Tai sitten se diagnosointi hoituu jopa etänä kotoa käsin ja sitten ne lääkkeet haetaan jostain tai tuodaan kotiovelle jollain droneilla. Ja muutenkin tämän teknologian kehityksen ja datan keräämisen myötä meille todennäköisesti syntyy myös tällaiset yksilöidyt lääkkeet, eli juuri sen potilaan keholle sopivat lääkekoktailit voidaan sekoitella sitten tulevaisuudessa. Eli koska me ihmiset tykätään mitata itseämme jatkuvasti, eli meillä on kaikenlaiset ourasormukset ja sykemittarit ja verikokeet ja verenpainemittarit ja tulevaisuudessa voi olla aivosirut ja ehkä jotkut älysydämen tahdistimet, niin mehän mitataan jatkuvasti itseämme. Tai siis ne mittaa, jotka tykkää mittaamisesta ja jatkuvasta kontrolloimisesta. Eli meitä ihmisiäkin on vähän kahdenlaisia tässä asiassa. Eli osa haluaa olla täydessä kontrollissa, he yrittää tavallaan hallita luonnon kulkua. Eli he yrittää tällä jatkuvalla mittaamisella hallita sitä omaa kohtaloaan. Eli tämä on hyvin tyypillistä meille länsimaalaisille. Ja sitten osa ihmisistä puolestaan alitajuisesti ainakin luopuu kontrollista ja antaa luonnon päättää, että mikä se hänen kohtalo on. Eli varsinkin muissa kulttuureissa on vähän enemmän tällaista asennetta, eli vaikka muslimeilla on ilmeisesti tällainen sanonta kuin inshallah, eli jos luoja suo. Eli muissa kulttuureissa ehkä uskalletaan enemmän luopua kontrollista ja tyytyä siihen omaan kohtaloon. Eli tällainen kohtaloihminen uskaltaa mennä nukkumaan ilman, että ourasormus kerää dataa ja kertoo aamulla, että kuinka hyvin tai huonosti hän on nukkunut. Eli kun sitä dataa kerätään koko ajan, niin tekoäly voi luoda meille tällaiset räätälöidyt lääkekoktailit. Eli koska meidän kehot on erilaisia, eri kokoisia, ne toimii eri tavalla, niin myös lääkkeet tullaan kustomoimaan kunkin keholle sopiviksi. Mutta tässäkin asiassa me siis ehkä jakanutaan eri leireihin, eli kaikki saa hoitaa terveyttään haluamallaan tavalla. Eli osa ehkä panostaa teknologian sijasta tällaisiin luonnonmukaisempiin juttuihin, esimerkiksi paastoon tai ruokavalioon, terveellisiin elämäntapoihin ja niin edelleen. Eli he on valmiita ottamaan henkilökohtaista vastuuta terveydestään. Eli vähän niin kuin Hippokrates sanoi 2000 vuotta sitten näin, että hölmö on se, joka ei ole itse itsensä lääkäri. No joo, mutta yhteenvetona vielä videon aihe, eli viekö tekoäly lääkäreiden työt, niin todennäköisesti kyllä. Eli ne peruslääkärikäynnit korvataan hyvin pitkälti teknologialla tulevaisuudessa.
Eli tämä teknologian ja tekoälyn kehitys koskettaa nimenomaan tällaisia vanhassa maailmassa arvostettuja ammatteja, kuten lääkäreitä, juristeja, opettajia, pankkiireja ja niin edelleen. Eli jos meinaa mennä lääkärikouluun nyt 2020-luvulla, niin todennäköisesti kannattaa erikoistua sellaiselle puolelle, jossa todennäköisimmin vaaditaan ihmisen työpanosta sitten tulevaisuudessa.